Terve, terve! Tänään käydään... Mitäs nyökyttelee? Terve, terve! Tänään käydään asioita läpi, mitä te ette ehkä muista enää. On. Mennään suoraan asiaan. Joka ikinen tuntee tän Lemmen laulun. Eli kun sulla tulee ikävä sun tyttöystävää, niin tämä biisi tulee aina mieleen. Mulla on ikävä sua, ikävä sua. Mulla on ikävä sua, ikävä sua. Ja kun ikävä lähtee pois, mä tiedän sen. Ei enempää, maailman kringeitä. Mennään seuraavaan pariin. Tää on tämmönen konsoli, mitä mulla ei kyllä koskaan itellä ollut. Mä todellakin tiedän, mikä tää on. Mä oon pelannut täällä paljon. Mulla on tällainen edelleen himassa. Sulla on vieläkin se, okei. Jossain, en tiedä missä, mutta jossain. Tää on tämmönen pieni käsikonsoli, tää on Nintendon Game Boy. Pokemon oli kova peli siinä. Joo. Tää lätkitti semmosia suorakulmien mallisia pelejä. Joo. Niin, muistin just. Oli paljon. Seuraavana oli tää rahapeli nimeltä Huuma. Siis mä en tiedä milloin tää loppu, mutta tää vaan niinku loppu kesken. Se vaan niinku hävis. Katos yhtäkkiä mediasta. Mä katsoin kans ihan törkeästi näitä aina. Palkintoa tullaa, paljon tapahtuu, kun se oli Jaakko Saariluoman ja Lorenz Beckmanin. Joo. Ja sit se oli se Niina kans. Se oli kuuma. Juu, niin oli. Se loppui joskus, kun mä olin ala-asteella. Tää seuraava on Neponen, tai siis Jyrkiä Neponen. Roopella oli aluston nimen kanssa vähän vaikeuksia tossa, mutta... Kyllä se sieltä löytyi, kyllä se tuli se kuva, niin kyllä näkyy. Kyllä näkyy ja tuli mieleen. Ja... Joo. Vähän pelottava kani tolleen. Kani. Emme hirveesti tiedetä tosta kyllä mitään. Tuo on jostain Yle-tissiin tuli. Mä en muista vieläkään kunnolla tätä, mä muistan kuvan, mut... No se nyt on sit se kuva. Tässä se nyt oli vaan se kuva. No niin, kiitos. Luultavasti kaikki ei tätä kaveria muista. Tää oli tosi legendaarinen Jannu. Sitä on näkynyt välillä meidän videoissa. Sillä on alus. Sillä oli huono huumorintaju, mut se on silti osa meitä. Se on Sakke. Savikko. Siis siinä ja se oli potentiaa. Kyllä. Siis sä sanoit tossa alussa, että suurin osa ei varmaan muista, mut kyllähän on kattonut varmaan meidän vanhoja videoja ja nähnyt. Mut se on just se poika, joka siinä oli. Ja kaikki kyselee, että missä se on, niin kerrotaan taas tässäkin videossa, niin hän lopetti, koska ei enää into riittänyt. Seuraava. Tätä kyseistä tuotetta on vieläkin kaupoissa, mutta se ei ole enää niin trendi. Tää on hokipulveri. Näitä oli kahta erilaista. Oli hokipulveri, sitten oli semmoinen punainen putkilla kanssa. Joo, se on nyt niin semmoinen. Joo, mä en muista nimeä, mutta kuitenkin tää on siis salmiakkipulveria ja tätä sitten sniffattiin kuin kokainiin enää. Sillä on junna ja silmää ja kaikkea. Jaahan normaalisti niinku kuuluukin, joo. Kyllä. Mutta se maksoi 50 senttiä. Kyllä. Ja siis se on hyvää. Ja se oli halpaa. Tai siis... Ja sit se kesti aika pitkään. Kyllä se kaukana kesti. Joo. Sieltä niinku... Kyllä mä ainakin muistan, että se oli kovina ja joka tunki sitä erikoisempia paikkoja. Joo. Silmäkulma oli yleensä aika paha. Anteeksi, mitä? Tämä oli konsolien jumala. Tämä oli aivan ensimmäinen Xbox, eli ei Xbox 360, ei Xbox One, vaan Xbox. Se oli pelkkä Xbox, paino kuin velka, iso kuin mikä, järkyttävä kaappi. Siis siinä oli se nappula siinä ohjaimessa, musta ja valkoinen. Niin, ne oli niinku Xbox 360 niinku, tai Pleikkarin R1 ja L1. Kyllä. Ja siis ne oli niinku tälleen, että näette sen. Plus siinä oli johto, mitä ei näy enää. Ei, ja sit se oli aina vedetty se ohjaimen ympärille, ja sit se veti sellaista spiraalia. No niin, tää on tämmönen vanukas. Tästä mulla ei mitään tietoa. Morjes. No tää on siis tällainen herkku vanukas, mitä vedi joskus junnuna. Ei oo verrattavissa mihinkään nykyiseen. Ja jos nyt ihan tarkkoja ollaan, niin matkittiin tää Miisa. Kiitti Miisa. Antaa vähän kredittiä. Oi, oi. Jos sä muistat jonkun näistä kyseisistä jutuista, niin pistä ihmeessä kommenttia ja kerro vaikka omaa tarinasi siitä, mitä Gameboyt sä pelasit, minkä pärinä sulla oli vaikka. Alueskele niitä ja Roopa lueskelee kans. Katellaan vähän mitä te ootte niinku puuhannut lapsuudessa. Seuraava telkkariohjelma nimeltä Syrhämä. Ei muistikuvia enempää kyllä. Mä en taaskaan muistanut, mulla ei ollut mitään tietoa mikä tää nimi on, mut sit kun Joona näytti mulle sen kuvan, niin mä muistan ne pikku veijarit meni ihmeellisiä reittejä aina, niiden piti vetää erilaisia semmosia niinku tyliä, kävellä jotain köysiä pitkiä ja tälleen. Ja sit siellä oli yksi pelottava Jannu aina. Mä muistan ne meni sieltä yhdestä luukusta aina. Vähän määrä muistikuva, mut muistan silleen pääpiirte, että en tiedä muistatteko te. Tää video ei ikinä lähde pois muodista. Ei. Nyt ei puhuta tästä meidän videosta, vaan puhutaan videosta Juma. Äkkiä mun nauha loppuu vielä, eiku ei lopukaan. Voi Juma! Voi Jumala! Paras kohta tässä videossa on, kun se on ihan paniikissa siellä vedessä, kyllä. Se huutaa, et... Tuuda ne auttamaan! Kuka auttaa äkkiä nyt vittu! Voi Jumala! Voi saatana vittu! Äkkiä vittu, mä oon ihan jäässä! Se äijä vaan ihan hänen kuvaa sitä klippiä siis sillä... Paras video ikinä. Parempi kuin yksikään meidän videoista. Paska puhetta. Aivan.
Nähdään. Sen takia me tehdään uusi video pian, niin me nähdään sen parissa. Miten kringelopetus? Vähän oli kringelopetus.